Moron moron. Joo, nyt on varhain aamu. Kello on 6:30 ja minä olen noussut ylös ja syönyt frukostin ja minä juon vähän kahvia. Joo, minä hunterasin, että minä filmaan vähän tässä varhaisessa aamussa. Joo, me hunterasin, että minä puhun sitä meidän kielestä ja mitä minä tykkään siitä, mutta sitten minä aloin hunteraamaan, että tietää ja mitä minä tietää ja mitä sinä, että en minä tiedä mitään. Tämä filosofi Sokrates, minä uskon, että hän sanoo, että hän ei tiedä mitään. Ja näin se on maailmassa, että me et uskomaan, että me tietää niin paljon, mutta me vain luulemme, me uskomaan. Me luulemme ja uskomaan, että me tiedämme, mutta tosiasiassa emme tiedä mitään. Nyt sanat menit vähän klinkkuun, niin kuin ne rukavat, mutta niin se on. No, en minä tiedä, jos se on jotakin tärkeää, mutta minä vain hunterasin siitä, että joo, minä sanon sen ja minä sanon vaikka mitä, mutta minä en ollenkaan tiedä, mistä minä puhun. Ja näin se on, mutta jos joku sanoo jotakin ja se sanoo, että joo, tämä on tosi, se on aivan varmasti ja minä olen varmana siitä. Niin, mutta mitä minä haluan sanoa on, että älä niinku usko, että sinä uskoo. Ole vähän niin kuin, että jaa, kuinka se oikein on. Elämä on niin kuin monipuolinen. Se ei ole niin kuin, että näin se on ja noin se ei ole. Elämä on niin kuin se, niin kuin tämä Kurt Persson sanoi, että ingenting är homogent. Ja minä en sano, mitä se on meidän kielellä. No, se oli se. Heipä hei.